Moi, mä oon Tommi Valkonen. Mä oon 5. vuoden tuotantotalouden opiskelija TTYltä. Mä valmistun tässä syksyllä ja se varmaan on se kaikkein kiinnostavin, että mä harrastan isojen asioiden saavuttamista nyt eikä vasta eläkkeelle. Joo. Jos sun pitäisi opiskelijoille antaa yksi vinkki isojen tavoitteiden saavuttamiseen, mikä se olisi? Mun paras vinkki isojen asioiden saavuttamiseen on varmasti se, että kysyy itseltään sen vaikean asian, että mikä mua oikeasti innostaa. Tai että onko ne asiat, mitä mä teen päivittäin, viekö ne mua eteenpäin kohti mun oikeita omia unelmia vai jonkun muun unelmia? Onko ne mun vanhempien tai ihan vain sellainen yhteiskunnan sosiaalinen paine tehdä niitä asioita, mitä haluaa saavuttaa, vai tuleeko se oikeasti sisältä? Koska sieltä ne, vaikka se klisee onkin, niin sieltä ne oikeasti tulee ne isot asiat. Joo. Onko sulla jotain konkreettisia vinkkejä, miten tuommoisia tavoitteita voisi lähteä purkamaan? Että niitä olisi ehkä helpompi lähestyä sitten. No ensinnäkin lukitsee sen oman, tai tämä mikä toimii mulla parhaiten, että lukitsee sen motivaation sillä tavalla kiinni, että lupaa julkisesti tehdä jonkun ison asian. Ja kun lupaa tehdä semmoisen asian, mistä on oikeasti kiinnostunut, niin ei se tunnu niin pahalta ja vaikealta sitten saavuttaa se lopulta, vaikka se itse tekeminen saattaakin olla se työlästä. Mutta lähtee siitä, purkaa sen ongelman osiin sitä kautta, että mulla on sellainen insinöörimäinen lähestymistapa mihin tahansa ongelmaan, että puretaan se asia pienempiin palikoihin, selvitetään, että mitkä asiat oikeasti vaikuttaa mihinkin, mikä niistä vie eniten kohti sitä haluttua lopputulosta ja keskittyy vain niihin. Joo. Kerro vähän sun isoista projekteista. No mä lasken mun omiksi isoiksi projekteiksi sen, että mä ensinnäkin aloin oma-aloitteisesti pitämään isoja TED-talkimaisia puheita, koska esiintymistaito oli mun suuri unelma ja on edelleen. Viime keväänä mä tempaisin semmoisen, että tein julkisen lupauksen oppia täysin uuden kielen 5 viikossa. Siten, että pystyn pitämään 10 minuutin puheen julkisesti tällä kielellä, se oli ranska. Ja siitä löytyy YouTube-video otsikolla Operation A New Language in 5 Weeks. Ja nyt tämä mun viimeisin projekti oli kirjoittaa kirja, kaikille ilmainen kirja nimeltä Mestari-opiskelija, tiedettä muistin ja opiskelun optimointiin. Koska kirjan kirjoittaminen oli myöskin mun unelma ja mua kiinnostaa oppiminen psykologia, joten mä päätin, että hitto, tehdään kirja. Ja nyt se on sitten kaikkien saatavilla osoitteessa tommivalkonen.com.